Joo, kamera. No. Joo. On kamera vähän. Tää on päällä jo. On vai? On. Käykö lämmittelyreissulla? Jarrat pois. Okei, jarrut on pois päältä. Pyö. Vittu menee oja! Palo, törmää! Ei saa! Pitää. Vittu on. Ei vauhtia. Okei, nyt tulta ylhäältä. Tuli muuten hyvä, mutta... No. Muuten hyvä, mutta kun alkoi hiastaa siihen monttuun, niin meni huonosti. Alako niin. hyvin? Työnnä nyt vaan. Mä laitan tän videon kyllä Facebookiin. Ei ota parempi. Mikä? Vetää uudestaan. Joo, mut siis koko paska videolle. Nyt koko helvetin ajaa vai? Häh? Nyt koko helvetin ajaa. Niin. Nyt tekin on kamera päällä. Joo, niin on. Entä nyt? On. Entä nyt? Kaikki meidän puheemme tulee videolla. Hyvä. Haluatko lähettää terveisiä jollekin? No ei. Minä voisin sanoa, että... Oota, mä mietin. Tuliko se pyöreilijäkin videolle? Tuli. Noniin, ei saatana. Vittu ohjaa sitten kans kunnolla. Ei saatana! Onko näkynyt et? Ei! Keka! Ötökkelen siis suhun, hyi vittu. Hei nää. Höy. Anteeksi ihan huono. Ylhäälle vaan uusiksi. Työnnää! Joo. Eikä tässä. Mä kyllä sitä kuvaan kanssa, kun sä lasket yksinäs alas. Joo. Jaksaa. Noniin, oota. Mikä on fiilis? Noniin. Noniin, tästä lähtee. Olisiko suu helpompi hoitaa? En mä usko. Moni huono. Katsotaanpa sittenkö minä työnnän ja sinä oot fyysinen. Mene. Vauhti on hurja. Ei saatana. Odottaa, mene ojaan kohta! Ei, mitä tapahtuu? Ei tää kovin hyviä vauhteja saa. Sä et oo kyysä. No mutta. Alakomassa kesti, kun mennä oija. Niin sitten alkoi rakkun kyysi. Joo. Vedätkö nää? Joo. En mä tiedä. Toukoa. Selvä.